myöskin voi itseään oloaan mukavammaksi tehdä ja pehmustaa. Ja sitten tällä kertaa on mukana täällä Pohjantähden alla 3 osassa niin, että on vähän koroketta istuinluitten alle tai kyynärpäitten alle esimerkiksi. Eli kaikkea kannattaa ottaa, mitä läheltä löytyy. Eli apuvälineiden avulla voi tehdä sitä, voimistaa harjoitustansa tai sitä voi keventää. Niitä kannattaa käyttää, niin on antaa itselleen parhaan mahdollisuuden rentoutumiseen ja siihen sisäänpäin kääntymiseen ja keskittymiseen. Niin ne aika siihen, että miettii, että kuinka mahdollisimman hankala olo onkaan. Ihan pieni hetki vielä. Katson, että olemmeko kaikki saapuneet. On Kristiinakin paikalla. Noin. Noin, eli tervetuloa kaikki. Tämä on teille tämän vuoden ensimmäinen Yin Yoga, niin tervetuloa ensimmäiseen Yin Yogaan, jos sitä on ehtinyt jo olla, niin tervetuloa tälle tunnille ja tervetuloa omaan harjoitukseesi. Studio Shake järjestää Yin Yogaa tänään, joka kylläkään ei tule tuolta studiolta, vaan minun kodistani ja saavunkin tässä suin päin teidän koteihinne, jossa toivottavasti olette tehneet jo olonne mukavaksi ja keränneet tätä aineistoa tähän käsien ulottuville niin, että voi harjoituksessa apuna käyttää. Vielä, jos laittaa tuon, katsotaankin heti kännykkää, että sen laitoin kyllä jo lentotilaan, niin että kaikki sellaiset turhat laitteet ja turhat perheenjäsenet on suljettu pois niin, että voit keskittyä tämän seuraavan tunnin ihan kaikessa rauhassa omaan harjoitukseesi. Kääntyä sisäänpäin, ottaa yhteyttä vaan sinne, ei tarvitse ottaa vastaan mitään viestejä eikä suuntautua ulospäin tällä hetkellä. Jos olet selinmakuulla tai istuma-asennossa, niin oo siellä vielä hetki. Mä itse istun polvien päällä, mutta vaikka ristiistunta tai mikä muu tahansa asento tietosanakirjan päällä voi vähän kohottaa istuinluita. Niin tehdään pieni alkukeskittyminen. Jos olet selinmakuulla, niin levittele vielä yläselkä, pidennä rankaa, pidennä niskaa. Nämä jalkojen asettua joko suoreksi tai koukkuun sillä tavalla, kun niiden on hyvä. Jos taas istut, niin tunnustele, että istuinluut on siellä alustaa vasten, kantapää tai blokki tai kirja tai matto. Ja sieltä pidennä vielä selkärankaa. Voit vaikka vähän sormenpäille työntää matosta niin, että tunnet, se on koko päivän istunut, niin asento voi olla aika lysy. Vielä ojennat sieltä itseäsi pitkäksi ja sitten tarkistat leukaa hiukan taaksepäin niin, että pää, jos on ollut tietokoneella koko päivän, on voinut valahtaa pitkälle eteen, niin että se on sillä rangan jatkona. Anna sitten käsien asettua syliin tai reisien päälle ja sulje hetkeksi silmät. Tuo huomio kaikkiin niihin kohtiin, joiden kautta juurrut asetut alustaa vasten. Niiden kautta paino pääsee laskeutumaan. Annat huomion laskeutua alaspäin
takaosaan, jos olet selinmakuulla. Hengityksen virrata ihan rauhallisesti omaan tahtiinsa nenän kautta, jos mahdollista. Jos on kovin tukkoinen olo, niin jatka suun kautta sen verran sitten, kun on tarpeen. Harjoituksessa ei tarvitse käyttää mitään erityistä hengitystekniikkaa. Tärkeintä on, että hengität. Jos olet paljon yin-harjoitusta tehnyt, voit halutessa syventää hengitystä ja kiinnittää erityisesti huomiota siihen hengityksen yin-osaan, eli sen uloshengitykseen, joka kenties pitenee hiukan sisähengitystä pidemmäksi. Tärkeää on kuitenkin se, että hengitys voi virrata rauhallisesti sillä tavalla, kun itsellesi tuntuu hyvältä. Ei tarvitse pyrkiä minkäänlaiseen erityishengitykseen. Seuraile omaa hengitystäsi sellaisena kuin se on. Missä voit sen tuntea. Kehon osat ehkä tuntuu kireiltä. Sinne saattaa hengitys ensimmäisenä livahtaa. Tietoisesti hengittää sellaisia kohtia kohti, jotka tuntuu tiukoilta. Ja ehkä uloshengityksellä sieltä saattaisi päästää vähän jännityksestä irti. Jos ei tunnu hyvältä, pysyttele semmoisilla alueilla, jotka tuntuu vähän pehmeämmiltä, jossa hengitys on helppoa. Ja näin hetki kuuntele hengitystä. Voitko ajatella, että tämän seuraavan tunnin ajaksi luovut kaikesta tekemisestä, suorittamisesta ja pyrkimisestä. Niille on oma aikansa. Mutta sen ei tarvitse olla nyt, vaan voit antaa itsesi vain olla. Siirtyä tekemisestä olemiseen. Saa tuntua hyvältä. Saa tuntua. Välillä kaikki liikkeet ei tunnu niin hyviltä, mutta löydä semmoiset asennot itsellesi, että voit siinä olla ja elää. Pystyt hengittämään. Muutama hengitys vielä. Voit pitää silmät edelleen suljettuina. Jos olet selin makuulla, niin tuot polvet yksi kerrallaan siihen rinnan päälle. Vähän pyöristät selkää. Ja lähde sitten kääntymään jommalle kummalle kyljelle. Voit siihen taas pysähtyä hetkeksi. Jos olet istuma-asennossa, ristiistunnossa tai polviistunnassa, niin voit vähän availla jo silmiä, siirtyä kohti konttausasentoa. Ja niin ikään sieltä kyljeltä työn käsien avulla niin, että voit tulla konttausasentoon. Ja jos tämän siirtymän ajan haluat ja voit pitää silmät suljettuina, niin anna olla. Niin täällä ei ole mitään nähtävää. Mä teen kyllä näitä liikkeitä tässä malliksi, mutta me ollaan kaikki eri mallisia, eri kokoisia, eri kireyksisiä, niin että ne liikkeet, mitä mä teen, niin ne on vain suuntaan antavia, ei tarvitse samoihin muotoihin pyrkiä. Ja sanallisesti ohjata niin, että voi vaikka mielestään minut sulkea kokonaan noin visuaalisesti pois.
konttausasentoon, ehkä polvet ja lonkat kutakuinkin päällekkäin ja ranteet siinä hartioiden alla, näin saat selkärankaa vähän pitkäksi. Voit tässä käydä edelleen omassa tahdissa hengittämään tunnustelemaan selkärankaa. Saatat pyöristää sitä, saatat notkistaa sitä. Liike voi olla hyvin pientä, tai jos tuntuu siltä, että nyt olisi ison liikkeen aika, niin voit tehdä sellaista. Seuraile tässä hengitystä, eikä taas ole väliä millä tavalla hengität. Niin suuntaan pyöristät tai ojennat. Että hengität. Ja pehmeästi availet, liikuttelet selkärankaa edestakaisin. Tämmöistä pientä rangan voiteluliikettä. Tämän päivän harjoituksessa erityisesti keskittymään selkärankaan ja sen liikesuuntiin. En tässä voitele sitä jo valmiiksi. Tuoda myös lantiota vähän sivulta sivulle. Tunnustella kylkiä. Lantiota. Anna myöskin pään liikkua mukana, niskaranka, osa selkärankaa. Pää voi pudota rintaan. Voit varovasti nostaa leukaa. Tuoda yhtä korvaa kohti maata ja toista kohti taivasta. Ja pyörittääkin vielä. Ja niin piirtäisit, olisit tynnyrin sisällä ja sitä vartalolla seurailisit. Rinta laskeutuu hiukan lähemmäs maata ja pyöristyy taas korkealle ylös. Jos tämän valitsit, niin voit vielä vaihtaa suuntaa. Niin harjoituksessa ei ole koskaan tärkeää se, miltä näyttää, vaan se, miltä tuntuu, missä tuntuu. Ja se, että se tuntemus on itsellesi sopiva. Sopiva on vähän harmillinen sana, mutta se on se, minkä itse määrittelet. Saa tuntua, ei ole tarpeen sattua. Tuut pois, jos tuntuu liian hankalalta. Yleensä se, että voi hengittää helposti, niin on aika hyvä merkki siitä, että asento voi olla sellainen, jossa kannattaa vielä olla. Kun hiljaa pysäytä sitten liike. Otan vähän taaksepäin, niin otan, jos et äsken pitänyt pehmikettä polvien alla, niin nyt se voi olla hyvä. Tullaan avaamaan sydäntä, sulattamaan sydäntä suorastaan kohti maata. Ja mä annan tässä vielä toisenkin vaihtoehdon, eli voit katsoa ensin, jos tämä on sulle tuttu liike, niin jätä lantiota tänne vähän enemmän taakse, niin että et joudu kannattelemaan käsillä, kun reidet liukuu eteen. Ja tässä aika lailla tämmöinen suora linja voisi olla polvesta lonkkaan, niin silloin voit laskea täältä kyynärpäitä, rintaa, sydäntä. Että täällä tulisi kirjat apuun kyynärpäitten alle. Ja sitten voitko löytää hyvän asennon päälle, otsaleuka, kumpi poskimatossa. Tarkoituksena on avata rintarankaa, joka saattaa olla päivän jäljiltä aika pyöreä, ja saada tilaa kainaloihin. Jos toi tuntuu, palaan siihen ihan kohta, mutta jos se tuntuu vallan hankalalta ja epämiellyttävältä tai polviin sattuu, niin voit kääriä täältä nyt itsellesi tämän pyyhkeen tai viltin, minkä löysitkin, niin rullaksi niin, että voit asettua selinmakuulle sen päälle, niin ikään avaamaan rintaa. Ja nyt se ei tule tänne lanneselälle tietystikään, vaan sinne mahdollisimman lähelle kainaloita. Niin jos tää on liian voimakas pudotus päälle, niin ota sinne alle tyyny tai kirja. Jalat voi suoristua tai olla koukussa. Itse palaan vielä tuonne sulavan sydämen asentoon. Konttausasennosta. Hengittelemään kylkiin.
Jos tänne jo aikaisemmin päädyin, niin olet ehkä tuntee jo, että ne on hiukan tilaa saaneetkin. Käsiä voit tässä asennossa asetella ihan millä tavalla haluat. Se ei ole nyt oleellista, vaan tilaa tulee tänne hengitystilaa erityisesti kainaloiden alle ja kylkiin. Samalla avataan vielä rintalankaa. Kädet voi olla ihan millä tavalla tahansa niin, että olkapäihin ei tule pinnettä. Pystyt helposti hengittämään. Ajattelet, että täytät sisähengityksellä kylkiä täältä kainaloiden alta. Uloshengityksellä päästä kyljet pehmenemään. Teet siis myös, jos olet selinmakuulla. Annat hengityksen virrata täyteläisesti ja lapaluitten väliin, sydämen taakse, niin kuin hieroisit sydäntä. Ja uloshengityksellä taas rentoutat lapojen väliä. Suuntaan vielä hengitys tänne rintakehään. Solisluitten alle tunnet siellä tilaa. Uloshengityksellä päästä pehmenemään. Jos löysit sellaisen asennon, että poski on alustassa, niin käännä toinen poski tässä vaiheessa. Jos käsien asentoa pitää muuttaa, tee se. Voit täällä vielä noin minuutin verran. Aina voit tulla aikaisemmin pois. Lähteä laskeutumaan kohti vatsamakuuta, jos tuntuu, että tämä jo riittää. Ja jos haluat, niin 3-5 hengitystä voit vielä tässä hengittää. Ja aina itse päätä, mikä tuntuu sopivalta. Tämä harjoittelu ei ole sinnittelyharjoitus, vaan itseäsi kuuntelet lempeydellä ja rakkaudella. Ja kun tuntuu, että on valmista, et enää voi hengittää rauhassa, niin sit on aika tulla pois. Jos vielä olet selinmakuulla tai täällä konttausasennossa sydäntä availemassa, niin hengitä vielä 1 sisähengitys. Ja 1 syvä uloshengitys. Ja hitaasti lipumaan täältä kyynärpäille ja vatsamakuulle. Jos olit selinmakuulla, niin kallista sen verran kyljelle, että saat sieltä sydämen takaa sen huovan tai muun apuvälineen pois. Ja sitten kellahdat vatsamakuulle niin, että voidaan yhtä matkaa jatkaa täältä sfinksiasennosta. Voit vähän tunnustella, huljutella lantiota alustaa vasten, jalkojen levittäytyä. Jos olet joogamaton päällä, niin ne voi olla ihan siellä maton laidoilla tai ne voi olla vähän lähempänä toisiaan, mikä tuntuu itsellesi hyvältä. Ja tämän asennon kohde on tämä alaselkä, lannerangan alue, munuaisten alue. Sitä lempeästi hierotaan tällä paineella, joka tämä taakse taivuttava liike, jonka se tuo. Ja jos tämä tuntuu tämänhetkinen asentosi liian voimakkaalta, niin kävele kyynärpäitä eteenpäin. Voit vallan hyvin, jos alaselkä on herkkä, niin ottaa sitä vilttiä sinne lantion alle niin, että lantio hiukan nousee. Tämä on oikein miellyttävää, jos selkä on kipeä esimerkiksi.
Sitten taas jos selässä ei oikein vielä tunnu, niin semmoinen tasainen miellyttävähkö paine. Nostaa kyynärpäitä vähän ylemmäs. Itse suosin sitä muotoa, että mä käännän kämmenet joko kohti toisiaan tai ylöspäin. En tule työntäneeksi itseäni ylöspäin. Tämä ei ole tarkoitus olla nyt ryhdikäs aktiivinen asento, vaan hyvin antaa rintakehän pudota hartioiden väliin. Olkapäitten vähän kohota. Ja tunnustella vielä, mikä olisi päälle hyvä asento. Onko mukava antaa leuan pudota kohti rintaa. Ja on aika painava, jos se tuntuu niskassa liian vahvalta venytykseltä, niin voi myös pitää pää neutraalimmassa asennossa. Silmien sulkeutua. Ja tuo huomio taas hengitykseen. Miten sisähengityksellä vatsa pullistuu ja kohoat ylöspäin, lantio vähän kevenee. Kun hengität ulos, niin päästät kaiken ilman virtaamaan, vatsa tyhjenee, hyljet tyhjenevät, lantio tiivistyy alustaa vasten. Pakaroittien jalkojen olla mahdollisimman rennot. Jos et ole ihan varma, niin voit puristaa pakaroita vähän yhteen ja huomata, miltä tuntuu, kun ne jännittyy ja sitten rentouttaa. Jos alaselkä on kipeä, niin silloin saattaa olla hankala rentouttaa pakaroita, koska ne jännittyvät suojelemaan alaselkää. Ja silloin vaan kyynärpäitä eteenpäin ja löydä pehmeämpi muoto, jossa on helpompi hengittää. Voitko rentouttaa kasvot? Ota otsan siletä. Silmien vaipua omiin kuoppiinsa. Rentouttaa posket. Erityisesti alaleuan. Taas suunnalla hiukan auki. Ja takahampaat eivät kosketa toisiaan. Ja täällä vielä hetken verran. Jos tämä asento tuntuu itsellesi hyvältä, tässä hengittää, pienen paineen alaselässä, niin voit hyvin jäädä tähän. Tai kokeilla vielä vähän voimistaa sitä alaselän tuntemusta koukistamalla polvet. Ja voi polvet vähän levittyä ja jalkaterät tulla kohti toisiaan. Kallistaa voimakkaammin lantiota eteenpäin. Ja voimakkaampi paine alaselkää. Ja jos tämä tuntuu nyt epämiellyttävältä, hengitys lakkasi, niin silloin vapauta jalat, ei tarvitsekaan tulla tänne. Vaihtoehdot on aina sellaisia, jotka voi hyvin jättää käyttämättä. Tai parempi millään tavalla. Jollekin voi olla, mutta ehkä sinulle ei. Voit sfinksistä lähteä laskeutumaan jo kohti vatsamakuuta, jos se on sen aika. Tai vielä 3 hengitystä hengittää siinä vaiheessa asennossa, jossa olet. Ja jos koukistat polvet, anna jalkojen taas vapautua. Ja lähdetään kaikki sitten viimeistään tässä vaiheessa laskeutumaan vatsamakuulle. Tuoda otsan siihen kämmen selkiin päälle.
Mä nousen täältä jo ylös, mutta jääkää te vielä. Ääneni ei niin hyvin tuolta lattian uumenista kuulu, niin parempi kääntyä näin. Hengitä 3-5 hengitystä siinä vatsamakuulla. Nyt oikein rennosti puhdistat vatsaa. Ja nyt teet rentoa tilaa sinne alaselkään, joka äsken taipui taakse. Kun vapautat sitä paineen tunnetta, paineella hierottiin tätä alaselän aluetta. Ja nyt kun sen paineen päästä purkautumaan, niin saattaa tuntua sieltä lämpimältä. Joskus saattaa tuntua viileältäkin, mutta sieltä virtaavalta siellä alueella, josta paine nyt vapautui alaselässä. Nestekierto elpyy, kun tullaan asennosta pois. Ja kiinalaisen ajattelun mukaan myös Qin, eli elämän voimavirtaus kehossa elpyy. Tärkeää, että kehossa virtaa. Ne ei olla kuivia, niin kuin tämmöinen talvinen puunkarahka, joka napsahtaa helposti poikki, vaan kehossa on nestettä, joka siellä liikkuu, elämän voima liikkuu ja keho on elastinen, liikkuva ja säilyy se liikkuvuus, joka meidän luustolle, lihaksistolle, meidän kehon ominaisuuksille on mahdollinen. Sitten kädet hartioiden alle, empeästi työnny sieltä polvien päälle ja istumaan niin, että voit tuoda jalat vartalon eteen. Tullaan vasta liikkeeksi, lempeän eteen taivutukseen. Ja tässä on useampia vaihtoehtoja tarjolla. Ja erityisesti jos tässä tuntuu siltä, että olen kallistumassa taakse ja alaselkä paljon pyöristyy, niin voisi nousta vaikka tyynyn tai kirjan päälle istumaan. Mä otan tästä nyt tämän huopakäärön ja nostan lantiota hiukan ylemmäs. Hiukan helpompi ylävartalon lonkista kallistua eteenpäin. Oleellista ei ole nyt se, että pääsisin jotenkin pitkälle tai otan käsillä kiinni ja vedän. Mä koitan ensin pidentää rangan, sitten leukaa kohti rintaa ja antaa ylävartalon pyöristyä sen verran, kun tuntuu sopivalta. Että malttaa pitää kädet rentoina. Nyt ei ole tarpeen vetää itseään yhtään minnekään, vaan kädet voi olla sylissä tai ne voi olla matossa. Tasapainottamassa ja tukemassa. Jos tuntuu paljon tiukkuutta takareisissä ja erityisesti jos tuntuu tiukalta tuolla polvien takana, niin laitapa sinne vaikka kyyny. Polvet voi olla hyvinkin koukussa. Enemmän selkärangan liike tällä hetkellä, niin ei tarvitse saada niin paljon sitä nykyistä takareisiin, mitä mahdollisesti kyllä tulee. Jos teet tässä asettelua, niin hengitä vielä sisään ja pidennä rankaa. Otetaan ylävartalohan kallistua eteenpäin ensin kuin suoralla selällä ja sitten tuoda leuan rintaan. Päästään niska ja hartiat rentoutumaan. Leukaperät rentoutumaan. Käsien löytää mukava asento. Tarvita niiden tukea. Voi olla aika leveässä asennossa. Tai voi olla mukava tukea päätä niin, että ehkä kylänpää tasoisi siihen reisille ja pää voi nojata käsiin. Asennon nimi on toukka. On se nyt semmoinen sisäänpäin kääntymisen, hiljenemisen, rauhoittumisen ja rentoutumisen mahdollistaja. Jos ei sulle sitä ole millään tavoin, niin
Voit kokeilla vähän enemmän tukea jalkoja, tuo polvia enemmän koukkuun. Täältä vatsa pääsee jopa reisiin kiinni tukeutumaan. Myös niin, että sun ei tarvitse jännittää jalkoja, vaan ne voi levätä. Ylävartalo roikkua, painava, pehmeä. Ja otsa ja leuat. Voit halutessasi suunnata hengitystä sinne, missä tämä asento voimakkaimmin tuntuu. Ehkä se on täällä alaselän alueella, ehkä ylempänä. Ehkä se on takareisissä, pakaroissa. Kun sisähengityksellä lempeästi täytät ja uloshengityksellä päästät. Seuraile hengitystä, anna mielen pysyä hengityksessä. Mieli helposti karkaa ulos ikkunasta pohtimaan muita asioita, jos kokee, ettei tässä oikein tapahdu tarpeeksi. Nimenomaan tapahtuu tarpeeksi. Hengität sisään ja hengität ulos. Jokainen hengitys on hiukan erilainen. Tuntuu hiukan erilaiselta. Vaan olla ehkä totuttu siihen, että seurailtaisiin hengitystä tai kiinnitettäisiin tämmöisiin pieniin muutoksiin huomiota. Nyt on siihen hyvä tilaisuus. Tarvitse tehdä mitään. Pidä vielä 3 tai 5 hengitystä. Kun olet valmis, vielä silmiä kiinni, asetella kädet sinne vähän lähemmäs lantiota ja sisähengityksellä selkä pyöreänä lähde käsillä avustaen suoristamaan tai nostamaan selkää. Pää tulee ihan viimeisenä. Ja sit voit ehkä sieltä polvien takaa ottaa apuvälineitä pois. Jos istut jonkin päällä, niin ota sekin pois. Ja kädet selän taakse, nojaa hetkeksi taakse, anna jalkojen rentoutua. Ihan nostaa sydäntä ylöspäin, antaa pään laskeutua sen hartioille. Ja hetken hengitellä, kuulostella näitä tuntemuksia. Selkärangan ympäriltä, mites jaloista. Että nyt kun ylävartalo ei enää kallistu eteen, niin saattaa olla, että jaloissa tuntuu, että sinne oikein pääsee taas virtaus ihan varpaisiin asti. Muutama hengitys. Yin-joogassa kiinnostaa aina nämä asennoista pois tulemiset ja minkälaisia tuntemukset on sen jälkeen. Varsinainen harjoitus löytyykin täältä. Mitä se liike, tai asento, jossa olit, mitä se antoi. Mitä se kenties avasi, minne toi tilaa.
minkälaisia tuntemuksia tai tunteita herätti. Itsensä äärellä paikallaan oleminen ei ole enää helppoa olla, että kaikenlaisia tunteita ja ajatuksia ryöpsähtelee mieleen. Ei tarvitse säikähtää eikä myöskään torjua niitä. Ne saa tulla, mutta ne voi päästää myöskin menemään. Jäädään vielä istumaan-asentoon, jos nyt otit pepun alta pois koroketta ja haluat sitä sinne takaisin, niin ota vaan uudestaan. Kyllä vaikka sohvatyynyä välillä. Avataan jalkoja hiukan enemmän. Tullaan vielä tuollaiseen sudenkorennoksi nimitettyyn asentoon. Eli otetaan vielä jalat tänne vartalon eteen. Kokeillaan niin, että nojaat edelleen käsiin taakse. Ja aukaise sitten jalkoja sen verran, kun ne avautuu ilman, että käsillä autat. Tämä ei tarvitse olla kenenkään meistä maksimiasento, kaukanakin siitä. Kumminkin uudestaan vielä tuomaan ylävartaloa kohti maata, vatsaa kohti reisiä. Ja vähän ehkä löytämään avausta myös lantioon tässä leveämmässä muodossa. Sisäreisiin, takareisiin, saattaa tuntua monessa paikassa. Ja katso mikä on itsellesi hyvä asento, missä voit rentouttaa jalat. Tämä on hyvä aktiivisen venytyksen asentokin, mutta nyt voit olla pinnistämättä jalkoja, vaan päästät ne ihan löllyksi. Apuvälineet voi olla käden ulottuvilla. Otan kirjat tuohon eteen. Ja nyt voi olla myös tällä lantion sivulla, kun hengität vielä sisään pituutta. Ja uloshengityksellä mennään ylävartaloa vähän eteenpäin. Vielä selkä voi olla suora täällä. Minkä pyri alas, vaan hain pituutta alaselkää. Ja kun stoppi tulee vastaan, tuntuu takareisissä, sisäreisissä, selässä, lantiossa, missä tahansa, niin siihen jää. Siinä sitten rentouta leuka, niska, hartia. Kädet voi olla siellä lantion ulkopuolella. Tuo antaa hyvän tuen, varsinkin jos jättää ne vähän ylempään asentoon. Tai jos mulla on selässä liikkuvuutta jo enemmän ja olet menossa hyvinkin pitkälle alas, niin sitten voit tuoda kädet tänne reisien väliin. Täällä voisi olla vaikka minkälainen korkea pino niin, että voisi tulla otsa tuetuksi. Mulla ei näköjään ole ihan tarpeeksi korkea tällä hetkellä. Tai voit nojata käsiä tai kyynärvarsia mattoon tai tukeen. Tällä myös, jos tuntuu voimakkaimmin tai yhtään ollenkaan tuolla polvitaipeissa, niin silloin voisit sinne tuoda pehmikettä, ottaa vähän tyynyä niin, että polvien takana sinne ei tulisi venytys. Polvea ei ole tarpeen venyttää, se saa olla ihan vapaana tästä harjoituksesta. Sulje silmät. Käännä huomio sisäänpäin ja tunnustele taas sitä, että missä tämän liikkeen tällä hetkellä tunnet. Tuntuuko sisäreisissä? Tuntuuko kenties takareisissä? Alaselässä? Onko asento sellainen, että siinä voi olla helposti? Jos ei nyt suorastaan helposti, niin voitko kuitenkin olla siinä? Pystytkö elämään niiden tuntemusten kanssa, joita tässä tulee pinnistämättä, pyrkimättä, hammasta purematta?
Vielä 3 hengitystä. Voidaan holjutella niskaa. Kun olet valmis tukeutua käsillä mattoon ja sisähengityksellä pyöreästi kävellä ylävartalo taas pystyasentoon. Kädet sinne lantion ulkopuolelle. Huokasta ulos. Vielä vähän sydäntä ylöspäin. Tuo jalkapohjat mattoa. Tuonne nyt aika leveään asentoon. Tämä on vastaliikettä lonkille täällä hiukan kiertäen tuulilasin pyyhkiämäisesti polvet ja lonkat oikealle ja vasemmalle. Ja väliä kumpaan suuntaan lähdet liikkeelle. 2-3 kertaa kumpaankin suuntaan. Käydään sitten selin makuulle. Ja täältä tullaan tekemään niitä jäljellä olevia selän liikesuuntia. Eli nyt on toivotettu eteen, on ojennettu taakse. Vielä sivutaivutusta ja kiertoa olisi selkärangalle tarjolla, niin silloin on se saanut kaikki liikesuunnat, joita sille mahdollisia on. Voit ottaa tänne omalle vasemmalle puolellesi nämä apuvälineet. Et tarvitse niitä ihan heti, mutta sitten hetken kuluttua niin ei tarvitse niitä enää sitten nousta. Mä siirryn omani sivuun vaan niin näkyy, mitä täällä tapahtuu. Ja jalkojen suoristolla tullaan ensin banaaniasentoon avaamaan oikeaa kylkeä. Voit siirtää vasenta jalkaa vasemmalle, niin maton vasenta laitaa kohti, ja siirtää oikeaa vähän perässä. Jollekin saattaa olla helppoa ristiä nilkat, jollekin jalat ei tule sinne lähellekään toisiaan. Ei haittaa. Kädet sitten tänne pään yläpuolelle voit ottaa ranteista tai kyynärpäistä otetta ja vähän kyynärpäiden avulla nostella ylävartaloa niin ikään vasemmalle. Kääntyy vielä näin. Niin, että nyt olisit sellaisella jonkunnäköisellä banaanimaisella kaarella, joka tuntuu oikeassa kyljessä. Ja jossakin täällä kainalon lantio, kenties ihan tuon ulkosylveiden välissä. Kato vielä, että et lähde kiertymään vasemmalle niin, että lantio ei kohoa, vaan yläselkä, hartiat ja lantio voi kokonaan laskeutua alustaa vasten. Eli ehkä tuot pikkusen takaisinpäin. Jos tuntuu mukavalta pitää käsiä siellä pään yläpuolella tai se ei tunnu olkapäissä epämiellyttävältä, niin voit tehdä niin. Tai sitten voit vapauttaa kädet, tuoda ne esimerkiksi tähän sydämen päälle ristiin. Eli painoksi ylävartalolle. Ja nyt tässä olet ehkä havainnoinut jo, että mikä kohta oikeasta kyljestä tuntuu kaikkein tiukimmalta. Ja anna hengityksen virrata sinne. Kasvojen olla rennot, hengityksen virrata pehmeästi. Miten silmät ovat suljetut. Ja niin kuin huuhtelisit sitä oikeaa kylkeä. Täytät sitä sisähengityksellä. Ja rentoutat ulos hengityksellä. Se on paljon sidekudosta pitämässä meitä kasassa. Erityisesti täällä lantion sivulla ja sitten koko tätä ulkoreittä pitkin. Niin voit tuntea sen voimakkaasti sillä alueella. Joku tuntee sen taas eniten täällä vyötärössä, lonkan alueella. Tai sitten se voi tuntua täällä vahvasti täällä kainalon alla kylkiluiden alueella. Paljon pieniä tiukkoja lihaksia kylkiluiden väleissä.
hengitystä avustavia. Ja jos ne on oikein tiukat, niin voi olla, että ei syvä laaja hengitys olekaan ihan mahdollinen. Tunnustele tästä lempeästi ja rauhallisesti hengitystä. Älä pakota. Ja voitko nauttia rentoudesta, tilan tunteesta ja hengityksestä. Vielä 3 hengitystä. Sisähengityksellä täyttäen ja uloshengityksellä vapauttaen jännitystä hartioista, yläselästä, kyljestä, lantiosta. Päästät kaiken. Ja kun olet valmis, niin hitaasti palauta itsesi taas utakuinkin suoraan linjaan. Vedet jalkoja ja ylävartaloa ja lantion ylle ja alle. Huokase. Tuo oikea polvi vatsan päälle. Nyt voit ottaa apuvälineeksi niitä tyynyjä, mitä siitä vartalon vasemmalla puolella lähellä on. Lähden viemään oikeaa polvea vasemman jalan yli. Se voi levätä nyt niiden tyynyjen päällä. Kierto tulee lannen rankaan. Asettele yläselkää vielä mukavasti alustaa vasten niin, että se voisi levätä. Alustaa vasten. Jalka ja lantio kiertyvät. Oikea käsi voi tulla tänne ulos vartalosta tai se voi olla ihan vaikka pään yllä tai siellä kyljen vieressä. Vasemmalle kädelle ehkä löytyy mukava paikka siitä oikealta reideltä tai jostakin vartalon vierestä. Silmien sulkeutua ja kuulostele sydän kiertua. Tässä muodossa se suuntaa enemmän sinne lannenrankaan. Selän alaosaan saattaa tuntua hyvinkin täällä pakaran ulkosyrjällä myös. Ei ole mitään vääriä tuntemuksia. Mitä keho viestittää on aina oikein. Ei tarvitse tehdä mitään sitä vastaan. Ei tarvitse ajatella, että kyllä mä tänne pari minuuttia jaksan olla, vaikka mikä olisi. Voit siirtää jalkoja, tehdä niiden asentoon mukavammaksi. Jos tämä ei riitä, että siinä on se polven alla tuo tuki, se ei tunnu miellyttävältä, niin voit ottaa pois ja tuoda molemmat polvet koukkuun, niin että silloin nilkat, polvet ja lonkat ovat kutakuinkin päällekkäin, kantapäät irti pakaroista ja yläselän näin levittäytyä. Edellinen vaihtoehto oli se, että yksi jalka on suora ja oikea koukussa sen tyynypinon päällä. Ja aika suora, pitkä tilava tunne voisi olla lannenrangassa. Pidä vielä päällimmäinen jalka mahdollisimman lentona. Anna hengityksen täyttää oikeaa kylkeä ja myöskin vatsaa. Pienennä hengitystä pinnistä. Vaan nautit ihan täyteläisistä hengityksistä. On vielä 3 hengitystä.
Ja kun olet valmis omaan tahtiin, käy palaamaan taas selin makuulle tuot oikean jalan omalle puolellensa ja tässä hetki hengähdä. Pitää jalat suorina tai tuoda jalkapohjat mattoon. Kuulostella alaselkää, oikeaa kylkeä, oikeaa kehon puolta. Jota siis sivutaikutuksella venytettiin ja sitten vielä lannerankaa kierrettiin. Kierto on puhdistava elimistölle. Niin kun rättiä vääntäisi, niin sieltä pääsee kuona-aineet liikkeelle. Lempeästi puristetaan sisäelimiä ja hierotaan niitä. Ja nyt vapautat. Ei tunnu mitään kiertoa eikä venytystä eikä painetta missään. Nyt siirtää apuvälineet oikealle puolellesi. Ja taas täältä lähteä banaaniasentoon nyt avaamaan vasenta puolta. Siirrä oikeaa jalkaa oikealle. Vasenta jalkaakin oikealle. Kädet pään yläpuolelle, voit ottaa kyynärpäistä tai ranteista. Ja lähteä nostelemaan kyynärpäiden avulla ylävartaloa niin ikään oikealle. Niin että kehon vasen puoli tulee nyt laajalle kaarelle. Katso, että lantio ei lähde kallistumaan, vaan että vasen alaselkä pakara voi laskeutua. Ehkä tuot jalkoja vähän takaisinpäin. Taas kädet voi jäädä sinne pään yläpuolelle, mutta ne on tehneet tehtävänsä niin, että jos olkapäissä tuntuu ahtaalta, niin tuo kädet siihen rinnan päälle. Hengittele tässä vasempaan kylkeen. Havainnoida sitä, missä täällä tuntuu kireimmältä. Se on ihan eri kohdassa, kun sillä oikealla puolella ei tarvitse miettiä sitä edellistä enää. Kehon puolet ovat keskenään erilaiset, epäsymmetriset. Tietysti jännittyvätkin, käytetään itse kehoamme itseämme epäsymmetrisesti. Ei tarvitse kantaa huolta siitä, että tuntuu kovin erilaiselta. Sitten hyväksyä sen, hengittää. Ja näin annat ihan parhaan harjoituksen tälle puolelle. Vielä 3 hengitystä vasemmalle kyljelle. Nauttia ihan siitä koko kyljen matkasta, kainalosta reiteen, ehkä melkein sinne polven alapuolelle saakka. Ulos hengitystä. Hengityksellä päästään rennoksi, pehmeäksi. Ja kun olet valmis, niin hitaasti
hitaasti lähde palauttamaan itseäsi taas suoraan linjaan. Käännyn toisinpäin, niin käänny teille selin, mutta palaa siihen, mistä lähdit. Ylävartalo ja lantio. Huokase. Ja sitten vasen polvi vatsan päälle. Apuvälineet on siellä oikealla kyljellä, niin lähdet oikealla kädellä avustamaan vasenta polvea oikealle. Voi toki ottaa pois ne tyynyt ja huovat, jos ei tunnu niitä tarvetta. Anna yläselän ja hartioiden levätä. Jos se vasen hartia irtoaa alustasta, niin se on vaarallista mitenkään. Voit sitä myös tyynyllä tukea, jos sen on helpompi rentoutua niin. Vasemman käden voi tavata vartalon sivulle, sitten lähemmäs lantiota tai sinne kasvojen vierelle. Rentouttaa vasemman jalan. Laajat, rennot, omanlaiset hengitykset kylkeen, myöskin vatsaan. Vatsakin pullistuu sisähengityksellä. Ei tarvitse puristaa, vaan päästät ihan rennosti ilman virtaamaan ulos hengityksellä. Rentouta kasvot. Hengitä vielä 3 lempeää itsellesi sopivaa hengitystä tässä. Olet valmis. Mitä vaan edelleen kaikessa rauhassa vapautat kierron. Palaat selin makuulle. Voit suoristaa vasemman jalan. Tai tuoda molemmat jalat koukkuun, niin että jalkapohjat on matossa. Kuunnella selkää, alaselkää erityisesti. Kierrosta palataan. Minkälainen nestevirtaus siellä tuntuu. Sellainen virtaus tuntuu jaloissa, lonkissa, lantiossa. Selkärangan varrella, rintakehässä, olkapäissä. Ota vielä polvet yksi kerrallaan siihen vatsan päälle avaukseen. Näin voit halutessasi vähän keinutella puolelta toiselle. Hieroa sitä ristiluun alaselän aluetta. Tai sitten vaan hetken tässä kuulostella, taas selän vielä pyöristyä. Kun olet valmis tähän loppurentoutukseen, voit tuoda jalkapohjat mattoon, vähän leveämpään asentoon, antaa polvien kallistua kohti toisiaan. Jos alaselkä on herkkä, niin tämä voi olla sille miellyttävin asento. Tai jos tuntuu hyvältä, niin voit antaa jalkojen myös suoristua. Itsellesi parhaan asennon löydät.
Levitä vielä yläselkä ja hartiat. Ota kädet tänne pään taakse ja pidentää niskaa nostamalla kallon pohjasta. Joka tulee hiukan kohti rintaa ja työnny ylös. Vapauta kädet vartalon vierelle. Käännä kämmenet ylöspäin. Olkanivel voi olla renton avonainen. Ja silmien sulkeutua. Itsellesi hetki. Päästään irti tästä harjoituksesta. Tunnet vielä kehossa ja mielessä sen hyvät vaikutukset. Nyt mieti enää hengitystä. Se virrata omalla tavallaan. Ehkä itsekin hetkeksi virtaat kauas täältä. Mites syvä sisäänhengitys. Huokaa nenän tai suun kautta ulos. Oikein puhahdus. Mitä uutta energiaa, uutta chiitä. Raikasta tuoretta sisään ja huokasen vielä ulos. Päästät kaiken viimeisenkin käytetyn tarpeettoman. Kaiken sen, mistä voit luopua. Tuonne jalkapohjat mattoon, jos ne ei siellä vielä ole. Ja hitaasti kääntyä oikealle kyljelle. Painat kämmenet alustaan. Olet valmis, niin käsien tuella selkä pyöreänä hitaasti lähden nousemaan vielä istuma-asentoa kohti. Löydä sellainen asento tyynyltä tai kirjapinolta tai ihan matosta, mikä on itsellesi hyvä. Parhaiten palvelee. Voi olla ristiistunto, polviistunto, voit suoristaa jalat. Vielä pidentää selkärangan. Päälaki kohoaa korkealle, pyöräytä hartiat ympäri niin, että rinta ja sydänkin ovat avoimet. Tuo kämmenet yhteen sydämen eteen. Kiität itseäsi mielessäsi omasta harjoituksestasi, ajasta, huolenpidosta ja rakkaudesta, jota itsellesi annoit harjoituksen tekemällä. Lao Tse sanoo, että hän, joka tuntee kaikki ihmiset ja koko maailman, on viisas. Mutta hän, joka tuntee itsensä, on valaistunut. Kiitoksia teille oikein paljon harjoituksesta. Toivottavasti se tuntui hyvältä. Ensi viikolla alkavat sitten nämä viikkotunnit studio.